Tänään me tehdään tämmönen meikki. Mikä tässä on? Tää on, multa on pyydetty tämmöstä niinku bilemeikkiä kautta varmaankin tarkoitetaan baarimeikkiä. Ja tää on semmonen meikki, minkä mä teen aina silloin, kun mä olen itse varmalla päällä. Eli siis pystyn käyttämään näin tummaa. Että joskus mä meen vähän vaaleammalla. Mutta kun mä oon tehnyt jo pari sellaista tutoriaalia, mitä mä niinku oikeastaan käytän baarissa, niin mä ajattelin, että en mä tee sitä virhettä, että mä kuvaan kaksi samanlaista tutoa. Joten tää on pieni variaatio siitä, mitä mä yleensä teen. Ja toivottavasti te tykkäätte. Jos haluat nähdä, miten tää tehdään, niin jatka katsomista. Eli aloitetaan niin kuin aina pohjustamalla tuo luomet. Ja mä käytän NYXin eyeshadow basea, mikä ei ole ihan yhtä hyvä kuin Urban Decay, mutta käy hyvin nyt tässä tilanteessa. Ja sitten mä käytän BH Cosmeticsin neutral palettia. Ja siitä ensimmäisenä tämmöstä matta ihon sävystä nudea luomiväriä. Ja mä levitän sen ihan pelkällä sormella koko luomelle. Sitten mä otan tästä samasta paletista tommosen metallisen keskiruskeen. Se näyttää tosi tummalta, mutta se ei oo, kun sen levittää tähän sormelle. Ja tää oli jotenkin hirveen murranevaista, joten mä jouduin pistämään tämänkin sormin. Kaikki olisi tippunut poskille, jos mä olisin vaan pistänyt sitä tuolla siveltimellä. Mutta sitä tohon suurin piirtein puolivälistä ulkonurkkaa ja sit mä levittelen sitä tonne luomivakoon ja semmoiseksi pohjaksi periaatteessa, että sisänurkka jää vaaleeksi. Häivytyssiveltimellä siis tuossa levittelen. Sitten mä otan matta tumman ruskeata ja mustaa. Ei ole pakko mennä näin tummaksi, voi ottaa mustan pois esimerkiksi. Ja mä otan kynäsiveltimen ja tota ulkonurkkaa tuossa nyt lähinnä taas tummennellaan. Eli siis pistetään ihan tähän ulkoiseen V-hen, niin kuin mä aina tykkään sanoa. Eli töpötellään sitä tuohon ulkonurkkaan ja sen jälkeen, niin kuin tässäkin, mä vedän sitä niin kuin sisemmäksi periaatteessa. Että kaikki se tummin jää tuonne ulkonurkkaan ja sitten ne, mitä sisältimessä on jäljellä, niin vedetään tuonne luomelle. Ja sen jälkeen taas häivytellään. Because we don't like harsh lines. Jep. Ja sitten vähän sitä mustaa sinne. Musta on tosi vaikea saada pois, jos sitä menee liikaa, joten olkaa varovaisia tämän kanssa. Silleen pikkuhiljaa lisäillen ja häivytellen ja lisäillen ja häivytellen. Sitten kaikki mitä on jäljellä siinä siveltimessä, niin mä laitan ton alaluomelle. Eli siis vähän niinku alarajauksen luomivärillä. Niin kuin näette tässä. Mä en ikinä mene tonne ihan sisänurkkaan asti. Mä jätän sen puoliväliin, mutta jos haluaa, niin toki voi pistää. Body Shopin Liquid Eyeliner mustana. Ja teen rajauksen, koska mä laitan tekoripset. En mitään hirveän paksua, mutta kumminkin silleen, että se siivi menee vähän yli tuon oman ripsirajan. Mikä se on? Ripsirangan. Sitten lumenen kynäkajalilla. Mä käyn tuon yläsisäluomen, koska mulla jää sinne semmonen vaalea ihokaistalle, niin sinne täytyy pistää jotain. Ja sitten tietysti mä pistän myös tuohon alaluomelle vähän, koska se tummentaa sitä luomiväriä. Ja sitten mä levitän sitä vähän tuolla kynäsiveltimellä. Sitten sen jälkeen tehdään kulmakarvat ihan miten haluatte. Mä teen aina tällä kulmasiveltimellä ja luomivärillä. Matta luomivärillä tietysti. Sitten mä taivutan ripset ja laitan ripsiväriä, joka on Maybellinin Colossal Volume maskara. Ja kyllä tämä varisee multa pois luomille ripsistä. Mutta en kehtaa heittää roskiin.
Sitten pistetään ne tekoripsit. Mä käytän näitä Seppälän tekoripsiä aina. Ja tällä kertaa käytin ihan sitä Seppälän omaa liimaa, mutta en mä nyt sitä ihan pidä yhtä hyvänä kuin Duo, mutta kyllä se teki ihan tehtävänsä, ettei aiheuttanut mitään erikoisempia reaktioita esimerkiksi. Ja pysyi ihan silmissä. Ja sitten meillä onkin silmät valmiit. Ja siirrytään muuhun naamaan, eli Bodyshopin peiteainetta numerossa 0, jos oikein muistan, semmonen lohen sävyinen pinkki silmien alle, ja sitten mä levitän sen sormin. Tää on sitä varten, koska mun silmän aluset sinertää ja niitä ei tunnu peittävän mikään muu kuin tämä. Ja sen jälkeen L'Orealin True Match peitevoidetta, joka on enemmän keltapohjasta, ja tää on niinku enemmän korostusta oikeastaan mulle. Ja mä pistän tätä sen takia näin paljon, koska tän olisi tarkoitus olla baarimeikkiä. Yleensä jos mä meen baariin, niin mä pistän aika rajut nuo, mitkä nämä korostukset, tuohon silmien alle. Ja tää samalla siistii hyvin tota silmämeikkiä. Sitten meikkivoide, joka on Maybellinin Fit Me meikkivoide. Se vaalein sävy melkein. Ja mä otan sitä kämmen selkään ja levitän tälleen kasvoille, niin siitä tulee paljon tasaisempi jälki, eikä tule liian paksua. Sitten mä kastelen ihan vähän mun sientä, puristan sen kuivaksi, niin että se on vähän kostea, ja töpötän sitten mun meikkivoiteeni ympäriinsä, koska siis se kosteus estää sen, että se himee sen meikkivoiteen sinne sisälle, ainakaan niin paljon kuin normaalisti. Ja sitten Grimasin Transparent Powder, mikä on ikuisesti riittosaa. Noin. Ja sitten otetaan varjostukset. Käytän edelleen Makeup Storen Smog-sävystä luomiväriä ja tätä viistoon leikattua sivellintä. Ja teen varjostukset. Tadaa! Poskiin. Ja sitten sen jälkeen otan Lumenen poskipunaa, tämmöstä ruusun, vanhan ruusun välistä, vintage-ruusu, se on mun tapa sanoa, minkä sävyinen se on. Ja sitä poskiin, ja sitten vielä tätä Bodyshopin Lily Colein hohtokuulat, ja näitä ei myydä enää, mutta niinku samantyylisiä löytyy Bodyshopista kyllä, ja sitä korostaan. Ja yleensä mä blendaan täällä kaikki noi poskipunat ja varjostukset ja kaikki yhteen, niin ne näyttää tasaiselta. Ja sitten huulin NYXin aika läpi kuultavaa huulikiiltoa, koska mä tykkään käyttää aina sellaista tämmösen meikin kanssa. Jes, toivottavasti tykkäsit tästä meikistä ja että oli hyötyä. Ja mä tossa tosiaan sitten tein hiuksetkin. Joten tämmönen olisi tää loppuluukki. Mun mielestä meikki ei näytä ikinä yhtä hyvältä, jollei niinku tee jotain hiuksillekin. Mä tiedän, että tosi monessa videossa mulla ei ole tehty hiuksille mitään, mutta pointti on kuitenkin se, että kannattaa aina tehdä hiukset, koska meikkikin näyttää paremmalta ja toisinpäin. Joo. Toivottavasti tykkäsitte tästä. Nähdään seuraavassa tutossa. Moi moi!